Terve! Aina silloin tällöin tulee kysymyksiä näistä etäopetuksesta, että miten se mahtaa onnistua. Ja yksi hyvä tapa on tehdä silleen, että lähetätte mulle aluksi tehtävät. Mä sitten teen ne täällä itekseni ja sitten varataan aika ja käydään niitä yhdessä läpi. Tämä toimii erityisesti vähän vaativammissa, esimerkiksi yliopistotason tehtävien tekemisessä. Ja lähdetään seuraavaksi pientä esimerkkiä, että miten tämä toimii. Eli oppilas on aluksi lähettänyt mulle tehtäviä, joita mä käyn sitten seuraavassa läpi. No niin, tässä on nyt käyty tämmöistä numeriset menetelmät kurssin tehtäviä läpi. Ja oppilaalla täällä on kasa tehtäviä, mitä olisi tarkoitus käydä tai mitä tähän kuuluu, mutta oppilaalla oli vaan, että käydään jotakin tiettyjä tehtäviä läpi. Niin nyt valittiin, että käytetään tuo 4 ja 5. Käydään tässä seuraavaksi läpi, että miten sitä on tehty. Eli olen tehnyt sitten, tässä on nyt tämmöinen tavallaan vastausmoniste, jossa ensin on laitettu se tehtävä, mikä on tarkoitus käydä läpi, ja sitten ratkaisusta vähän periaatetta, miten sitä lähdetään tekemään. Ja tähän on löytynyt tämmöinen materiaali netistä, minkä pohjalta kannattaa mennä. Tässä oli tämmöinen kurssimateriaalikin, mutta sieltä nyt ei ihan suoraan löytynyt, niin sitten vähän netistä hakemalla niin näihin löytyy ratkaisut. Ja tänne ollaan pistetty, että mistä se löytyy. Ja sitten ollaan myös oppilaalle tämä toimitettu, sitten kun ollaan käyty näitä tehtäviä läpi. Eli tässä ollaan vähän tätä periaatetta, miten lähdetään menemään. Ja sitten nämä on sitten itse käsin laskettu ja nämä sitten käydään yhdessä läpi, että mitä tässä ollaan tehty ja mikä tässä on se idea takana. Nämä voi olla vähän monimutkaisen näköisiä, mutta hyvin suoraviivaisia ja yksinkertainen periaate näissä taustalla. Ja sitten se voi vaatia hieman käsityötä, että ne saa tehtyä. Että näitä ei sinänsä tunnin aikana tai kun varataan yhteistä aikaa, niin sen aikana ole järkevää käydä läpi. Vaan kannattaa mieluummin tehdä näin, että lähetätte mulle tehtävät, mä teen ne tällä tavalla ihan ruutupaperille ja sitten koostan jonkunlaisen materiaalin teille ja käydään yhdessä tämä materiaali läpi. Ja sitten jos teillä on kysyttävää, niin mä voin sitten muokata tai kertoa siitä, että mitä tässä on ideana taustalla ja sitten käydään niin perusteellisesti läpi, että varmasti tulee selväksi. Ja tässä ollut materiaali löytyy on kans toimitettu sitten oppilaalle, että mikä siinä on taustalla. Josta voi sitten lukea enemmän, jos jotakin jää uupumaan. Eli jos teille tulee jotakin matikkaan tai fysiikkaan liittyviä ongelmia tai haasteita vastaan, niin ihan sama millä tasolla, niin olkaa vaan yhteydessä, niin käydään niitä yhdessä läpi.